vaan kaikille. Minä olen Fanni Vainionpää ja toimin tutkijana IT-alalla. Tarkemmin on tuolla Oulun yliopiston tietojenkäsittelytieteiden puolella. Sitä on aika hankala sanoa, että miksi lähdin IT-alalle, mutta ehkä se lähtee sieltä, että tykkäsin aina kuviksesta ja muutenkin semmoisesta visuaalisesta tekemisestä, niin ajattelin, että nettisivujen tekeminen voisi olla ihan mukavaa ja sitten kun pääsin sitä kokeilemaan yläasteella, niin huomasin, että ei se ohjelmoiminen ollut kovin vaikeaa. Sitten lukion jälkeen lähdin ammattikorkeaan opiskelemaan business IT-alaa ja sen jälkeen vielä ajattelin, että no kokeillaan pääsisinkö jatkamaan maisterivaiheeseen yliopistoon. Minähän pääsin sinne ja löysin sieltä paljon kiinnostavia asioita liittyen tällaiseen ihmisen ja teknologian väliseen vuorovaikutukseen. Eli en niinkään keskittynyt sitten enää siihen ohjelmointiin, vaan ihan muihin asioihin. Ja graduohjaaja sitten kannusti jatkamaan vielä tohtoriopintoihin, niin täällä sitä nyt ollaan yliopistolla töissä. Mun tämänhetkinen työ on aika mielenkiintoinen siinä mielessä, että on toisaalta opiskelija ja toisaalta työntekijä. Ja väitöskirjatutkijana mun aiheena on tytöt ja IT-ala ja tarkemmin, että miksi tytöt ei valitse IT-alaa. Ja sitä mä selvittelen sitten laadullisin menetelmin, eli haastatteluiden avulla ja niitä sitten analysoidaan. Ja sitten siitä kirjoitetaan artikkeli ja se artikkeli pyritään julkaisemaan sitten jossain konferenssissa tai journalissa, eli meidän alan lehdessä. Niistä sitten koostuu se väitöskirja, kun niitä on tarpeeksi monta kasassa. Toisaalta mun työhön kuuluu opetustehtävät, välillä enemmän, välillä vähemmän. Ja sitten suuressa osassa on projektityö, missä tehdään enemmän sitten käytännön asioita siellä muun muassa suomalaisissa lukioissa. Sen projektityön lomassa kerään sitä dataa, eli ne kaikki linkittyy jollain tavalla yhteen. Toisaalta joudun myös keräilemään opintopisteitä jonkin verran, mutta siitä on itse aina tykännyt, että saa opiskella. Mä sanoisin, että mun työssä motivoi ehkä eniten se oma kiinnostus. Että on aina tykännyt opiskella ja lukiossakin tykkäsin hirveästi psykologiasta ja filosofiasta. Ja sitten on niitäkin tieteenaloja saanut tässä kurkistaa liittyen tuohon omaan tutkimukseen. Ja tuo työ itsessään on loppujen lopuksi aika monipuolista. Se tarjoaa erilaisia haasteita ja lopulta aika paljon käytännön tekemistä. Aina voi oppia uutta. Ei ainakaan tähän mennessä ole aika käynyt pitkäksi. Tulevaisuudesta mulla ei vielä ole oikein tietoa, että toisaalta saatan jäädä tutkijaksi, mutta ei sitä tiedä, jos lähden vaikka jonnekin IT-alan yrityksen katsomaan, että mitä siellä voisi keksiä. Mutta aika näyttää. Mahdollisuuksia ainakin on paljon. Mun viesti tytöille on se, että STEM-aloja katsotaan turhan kapean linssin kautta. Varsinkin teknologia IT-ala on paljon monipuolisempia kuin mitä niistä ehkä ajatellaan. Me tarvitaan laajempaa käsitystä siitä, että minkälaisia eri osa-alueita näihin aloihin liittyy, niin voidaan ymmärtää, että sieltä ehkä löytyy aika monenlaisille ihmisille joku kiinnostuksen kohde. Ja IT-alallakin tarvitaan monia erilaisia taitoja sen teknisen ymmärryksen ja osaamisen lisäksi. Eli jollakin toisella se painotus voi olla paljon enemmän siellä luovuuden puolella, ja se voi myös linkittyä niihin teknisiin osaamisiin. Ja sosiaaliset taidot on hirveän tärkeitä siinä projektityöskentelyssä ja meidän pitää ymmärtää ihmisiä, että me voidaan tuottaa semmoisia tuotteita, palveluja ja järjestelmiä, mitkä oikeasti palvelee niitä käyttäjiä. Toisaalta ei kaikki ole koodareita, että siellä on hyvin paljon erilaisia rooleja alalla. Vaikka ala on miesvaltainen, niin itse en ole kokenut tätä ongelmaksi, että on kyllä viihtynyt ja kaikki opiskelukaverit on ollut ihan mahtavia. No miksi me sitten tarvittaisiin enemmän tyttöjä innostua STEM-aloista, niin mä voisin vastata tähän IT-alan näkökulmasta. Eli kun meillä on yhä enemmän teknologiaa meidän elämissä, esimerkiksi kouluissa, kodeissa, kaupoissa ja vaikka sairaaloissa, niin sitä teknologiaa tuotetaan enemmän ja ne IT-alan firmat tarvii enemmän osaavaa työvoimaa ja miehet ei vaan riitä kattamaan tätä tarvetta. Toisaalta niiden miesten lisäksi olisi hirveän hyvä, että siellä olisi myös naisia tuomassa sitä omaa näkökulmaa, koska kun näitä tuotteita, palveluita ja järjestelmiä luodaan, niin meidän olisi tärkeää pitää huolta, että ne palvelee erilaisten ihmisten tarpeita. Ja toisaalta taas se, että ne palvelee erilaisten ihmisten tarpeita, vaikuttaa myös siihen, että ihmiset pystyvät osallistumaan asioihin meidän yhteiskunnassa. Eli tämä on myös tasa-arvokysymys. Ja en tiedä käykö niin, mutta se, että jos enemmän naisia lähtisi IT-alalle, niin ehkä se voi jollain tavalla vaikuttaa myös meidän palkkatasa-arvoon.
kun saadaan niitä sukupuolieroja vähän tasattua.